vaateongelmat, että mitä sitä otetaan mukaan. Niin täällä tosiaan etsitään ennen työkeikalle lähtöä, että mitä vaatteita ja pakataan kaikki kamat mukaan. Ministerihän on siis oikeasti tilaihme. Täällä on tällä hetkellä 2 tällaista kassia, sitten tommonen pieni käsimatkatavaramatskalaukku. Etupenkin tykkään pitää siistinä, jos sinne haluaa joku istumaan. Ja täällä on sitten tietysti keikkaa varten on kaikki sateenvarjot, muutamat kengät ja sitten tykötarpeita noin muuten. Ja nyt olemme valmiita. Jaha, tänne on jäänyt vielä fleksi ja kypärä. Olemme valmiita starttaamaan meidän toiseksi viimeisen reissun kohti Ahvenistoa. Aamuksi valmiina. Eli tässä on kaikki valmiina, niin kuin työasiat. Sitten aamuksi kaikki meikkiasiat. Pakattu kaikki tarpeeton. Täällä vaatteet odottaa. Noi pitää muistaa ottaa mukaan, niin siksi ne on ovella. Ja sitten toi mun ihana Harry Potter-kassi, niin sinne oli kaikki saippuat sitten räjähtänyt, niin se on nyt siinä vähän sitten kuivamassa. Mutta joo, siksi kaikki työasiat ovat tuossa sängyllä, eikä siellä kassissa. Hyvää yötä! It's a good night! Huomenta Ville Kaukonen! Mä teen tänään kuule semmosen Behind the Juontajaskenes-videon tästä. Ja tässä näkyy, esittelet vähän teidän kalustoa täällä selossa. Joo, eli meillä on molemmilla headsetit Ivon kanssa päässä. Sitten meillä on tässä tosta näytöltä, niin katsotaan kaikki. Täältä laitetaan on-airit tosta klik klik. Siis ootteko te molemmat tulossa mun aluevaltaiksi, eli todella Tästä se työpäivä alkaa. Ahvenistolle saavuttu tosiaan. Siis mä rakastan Ahvenistoa. Jotenkin tunnelmaa. Mä tykkään tästä niin alueesta. Ja täällä on jotenkin kiva pienet tilukset. Ja nyt mä meen tekee alkujuonnon ja haastatteluja. Otan teidät mukaan. Viuha, mitä sä siellä teet? Väärä paikka! Alrighty, Teemu Tuomaala. Me aloitetaan sun haastattelulla. Edellisen osakilpailun 4. ja me palataan nyt sun drifting historiaan. Muuta ihan hienosti. Vähän nyt jäi se palkintopaikki harmittamaan, jos siinä pääsi. Vähän saisi olla mukavaa. Sitten etsitään Niilo Hakala. Onko meillä... Ja Tomi ja takaisin studioon. Hyvä. Kiitos. Mark Makanen. Joo. Ville Kaukonen, Timo Tolppanen. Tästä lajittelujen pari. Onks tuo loppu? Ai niin toi jee. Jätät sen, niin sit se ei oo niin paska. No. Niin me kyy. Okei, kokeillaan uudestaan. Tervetuloa lajittelujen pariin. Jee. Niin, kyllä mä sanoin tervetuloa lajittelujen pariin, mutta sinne tuli jahjusta. Siis mikä selitys toi on? Siis kyllä mä sanoin, mutta sit sinne tuli kahvi. Tervetuloa lajittelujen pariin. No onko se niin hölmärää, että otetaan? Okei, mennään sillä.
Vuosia tekemä harjoitus ja ajattelu ottaa nyt Nakkiton varmistemme. Kylläpä tuo sinä, että on soperaista polkkia, kun hän on erilainen, mutta jo ei ole vähentämään sitä Joo. Ei ole eikä toka kerta, kun mä oon ite tälleen, tai sit Eemil on silleen. Siis, joo, niinpä. Ensimmäisen kierroksen pisteet ja kuka kuljettaa, mikä numero ja näin poispäin, että ihan hyvin menee. Joo, täsmälleen näin. Täällä on näitä ahvenissa kaikille tilanne. Pian mä odotin koko haastattelun, eikä Sergei näytä. Sergei! Mä odotan kaikista eniten, että tulee Niklas Jonsson, koska hän on siis ruotsalainen, niin mä pääsen päättää mun English. Joo. Olet päässyt päättää sun ruotsia, mutta ei No, jag inte pratar svenska. Nyt ollaan niinku tässä kohtaa. Joo. Nää on enää jäljellä. Noniin, ja Nopeasti menemään heti siellä ennen kakkosta. Siitä ajoi ihan todella nopea silloin polkussa. Jossain näin. Siis oikeesti mä en löydä asentoa. Mä sattuu polviin, mä sattuu etuun. näköjään. Miten mä oon? Aivan. Suoristetaan tätä johtoa. Suoristetaan tätä johtoa. Piuha on sekaisin sen piuhojen kanssa. Aina. oli hieno. Aina kauheeta noi, ketkä Eikö ne on ihan hirveet, siis mun työ on hirveitä. Mä oon vaan silleen joko, et hei palaa himaan, tai sit silleen Älä töni mua, kun mä oon saanut se on vanhalla miehellä, kato, niin se vääristä. Paremmin lähtee sytyttämään varmastikin aivan täysiä. Hakemassa. Hei, nyt tulee hieno kuva, kato. Tiukkilaisen parantaa. Kyllä se valitettavasti tulee aika paljon pisteitä varmasti näkyvään, mutta muuten oli erittäin hyvän näköistä. Mitä siinä tapahtui? Vai onko se käynyt mun eväskassilla? Kyllä se flunssa kaataa meitä kovia. Tai siis ei kaada, täällä me kaikki ollaan. Mä oon saanut 90 pistettä lajitteluista ja Emil on jostain syystä saanut 100. Sä oot saanut 0,0. Eli siis sä et ota kirjoittaa siis sen mukaan. Ouch!
Niin. Okei, 8.30. 9 alkaa pariajoharjoitukset ja kaavioon lähdetään 12. Tällä sarjan mestaruudesta. 61 pistettä on tällä hetkellä eroa ykkösellä ja kakkosella. Siellä kärkipaikkaa pitää Petteri Joki-Hollanti kakkosena. Moi, moi. Moro. Wop, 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 wop. Ei senkö ollaan täällä ihan muuten. No niin, se oli kuulkaa ensimmäinen kilpailupäivä tässä ja nyt me lähdetään syömään ja saunaan ja mä otan teidät mukaan sitten vasta huomenna. Hello! Mitä baari? Nyt on lajittelupäivän ilta. Mä olen tullut nyt hotellille. Kello on 6:15, eli noin suurin piirtein tunti sit loppu lajittelu. Nyt mitä mä teen seuraavaksi on, suunnittelen huomisen alkujuonnon ja sit katon tämän päivän lajittelujen 3 parasta ja käyn huomenna haastattelemaan niitä. Teen heille kysymykset sitä varten. Ja nykyään teemme myös ekstra materiaalia, mitä pystytään sitten käyttämään live-lähetyksessä aina silloin, jos tapahtuu jotain, että radalla ei tapahdu mitään, joudutaan laittamaan mainoksia, niin silloin vähän jotain pikku ekstra kivaa. Niin nyt mä teen nää ja sit saunaan. Tervetuloa, tänään on finaalipäivä! Aamupalalla olen Nean kanssa. Ja kohta lähdemme kohti kisapaikkaa. Terveisiä Ahvenistolta, täällä ollaan ja työt alkavat. Menemme tekemään haastatteluja. Ja ai välillä myös näissä kisoissa on aika paljon odottelua. Tälläkin hetkellä, sori kun mä sanon, että karttiin samaan aikaan. Me ollaan siis 2 astista tehtynä, mutta 1 kuljettaja on tällä hetkellä treeneissä. Niin meidän täytyy nyt odottaa, että hän tulee treeneistä ja sit voidaan haastatella hänet. Elikkä välillä on tämmöstä luppoaikaakin. Ja takana on 3 kuukautta kestänyt hyvän pitkin kesä, joka huiputtaa tähän. Aina välittää Jone Hörsö, Timo Tolppanen ja Kaukosen Ville. Tervetuloa. Se hyvä, kun se menee kerrasta purki. Joo, Ville on. Tervetuloa. Tervetuloa, Noni ja vetää. Ei se ole lähellekään samalla niin kuin edeltävä. Ei taas. Materiaalien toimitus ja katsominen alle. Mä en matkoihin sun. Mitä tapahtuu, kun Top 3-2 alkaa? No se tapahtuu, että meikäläinen päivystää täällä varikolla. Ja sitä mukaan, kun selviää, että kumpi kuljettaja pääsee Top 16, niin mä menen aina pilttuuseen sitten ja keksitään hänen, eli kuljettajan kanssa yhdessä kysymys hänelle, kun Top 16 kuljettaja esittelyyn. Mulla on siis radio, niin mä tiedän nopeammin kuin tiimi tietää, että miten käy. Teen tosiaan mun nousseja täällä, niin kuinka siinä nyt näin kävi? Tässä kun häsäät Menee kato aivan paniikissa täällä, niin eihän siinä nyt ehdi katsot mun laput oikein päin. Yhtään en tiedä siis kumpi meni jatkoon, ilmeisesti jonkinlainen kontakti, niin täällä Pyry tuomari juuri puhuu, niin yritän kuunnella, että... Lämmittää aina nähdä meidän vanha rofobussi täällä. Mun mielestä on hauskaa aina olla valmiina täällä pilttuussa, kun kuski tulee ja se on päässyt jatkoon, niin mä aina silleen... Et voi juhlia niiden kaa. Kyllä helposti. No hyvä. 3-2 aina vähän. Niin on. Rissaava. Meillekin tehdään siinä vähän saamanen silleen, mestaruustaisto melkein kaatui treeneihin. Ai jeevana, voi voi. Joo, totta. Joo. On ihan tietoinen asia.
En on nolo. Niin. Mikä voi olla sulla? No amatööri. Ja eteenpäin. Niin onks nää nyt jotain top 16 haastattelua varten? Niin, tää on hyvä. Joo. Mä voin kerkiä suunnitella mitä Just mä näin, 100%. Jep. Tää on hyvä. Nikunen meni jatkoon. Okay, so... He actually don't go close because he's sick, he's Oh, feverish. I'm sick. And we don't know if he comes to the, what do you call when they line up. What? You will go, he will go. For the top 16 interview. Yeah. Oh, he has to come. I want to speak some language. Yeah, okay. Do you drive in Sweden too? I drive. Oh, how do you have money for that? It's very expensive. I have this great sponsor, his name is Niklas. Oh, nice. Ei se kyllä helppoa minä. Joo. Jotenkin tänä kesänä on mennyt oikeastaan paremmin Jee! Hyvä. Riku on ollut mun infopiste tänään, kun mä oon ollut ihan hukas koko päivän varikolla. Mä oon tullut aina Rikulta kysymään, että tiedätkö missä on? Ja Riku on aina tiennyt. Mitä? Paljon sä oot pisteet? Joo. Laitoin ohjeistuksen. Kyllä. Niin lue ajatuksella. Mä luin äsken. Ajatuksella. Mä en lukenut ajatuksella, kun mä ajattelin, että mä joudun lukemaan se kuitenkin myöhemmin uudestaan. Joo. Niin siksi mä vaan silmäilin sen. Aivan. No lue ajatuksella, kun kerkiä. Pakolle on ollut Amanda ja Maisa tuolla mikissä. Okei, no hyvä. Tytöt oli Niin sä et tuu tekee ne ollenkaan. on vähän rauhallisempia, heidän kanssaan on helpompi toimia. Mitä tarkoitat? En ymmärrä. Sä et tuu tekee siis top 16? Vai? Niin esittely. Niin. No näyttäis siltä, mun pitäis mennä, mutta ei oo kuulunut. Okei. No niin. Mut Timolla on tieto. Timo hoitaa. Joo, mutta tuu nyt jos teet. Tai tulkaa jos, tai siis Joku tee tulee. Myös, jos Timo tai tulee. jotain. Joo, terve. Terve. Ehkä se riittää sen takina, koska... Nyt puuttuu ne pari. Hei, älä mene noin kauas. Tuosta välistä puuttuu pari Anteeksi Jerrylle huuda tonne. Eiku jaa, on se siinä. Joo, sori. Näin. Haluatko sä, että mä kerron paljonko siellä oli lajitteluissa ne pisteet? Haluatko sä, että... Voi julkaista tuota äskeistä sitten. En tietenkään. Niin? Mitä sanoit? Haluatko sä, että mä kerron sitten ne lajitteluiden pisteet aina paljonko oli? Sä teet ihan niinku susta tuntuu. Ja sit mä valitan myöhemmin, jos ei se mene No hyvin. mä minun on helppo tosta kyllä niitä kanssa. Niin No on. ei Kohti tonne noin. Ja sit mä haastattelen kaikki. Ja näitte äsken minun tekemässä niitä kyssäreitä, niin nää on nyt sitten kyssärit, mitä kysytään. Pitäis mennä. Mentävä on. Mennä mun täytyy, etten saisi potkuja. Okay, let's go. Mennäänkö me keskiraitaan vai mitä? Kiitos Jesse. Kiitos. Siinä ei varmaan iti arvannut silloin vielä mihin toppaa itselle keitää. Viidennelle sijalle. Sounds good. Thank you. Kyllä se jopa äitikin tietää, että Suomessa asiat on oikein mahtavat. Ja hienoa kuulla, että tuolla Ruotsin kamaralla on mennyt niin hyvin Jonssonilla. Ja ne kosittiiks sua justiin? Hyvä jätkä. Mä menin ihan.
Thank you. Thank you. Tämä on parempi, kun tässä on toi pöytä. Sen on pakko voittaa, mikäli mestaruus on. Kyllä. Kato, mä kuuntelen vahingosta vaan. Viimeinen SM Pro Live-lähetys tällä jengillä ohi, mikä fiilis? Hyvä fiilis. Ääni. Annoin kaikkeni. Joo, mä kuulin. Kyllä annoin. En tiedä, mulla on vähän jopa liikuttunut fiilis. Joo, no kun mullakin mäkin jo räävyin äsken. No kyllä mullakin pikkusen kävi tippaa linssissä tossa, pakko myöntää, mutta on todella siisti fiilis. Kyllä. Ollut mahtava teidän kanssa tehdä duunia. Tämä Pro 2. Niin, tiedä mitä tulevaisuus tuo tullessa. Sen näkee sitten. Never know. Katsotaan, tähän päättyy meidän työpäivä. Kiitos! Ei se vielä, pitää mennä muutaman niin päivän. Julkisten elämä on niin vaikeaa.